Tänä viikonloppuna lähdetinkin Kokkolaan American Car Showhun. Se on tuttu tapahtuma mulle ja Mikalle kummallekin vuosien takaa jo ja järjestäjissä on paljon tuttuja. Me otetaan mukaan kummaltakin yhdet autot ja yhdet moottoripyörät ja viedään sinne näyttelyyn. Tulkaa katsomaan mukaan, että miltä Kokkolassa näyttää. No niin, morjesta taas Old Motors Media kattelijat. Tänään ollaankin täällä Kokkolassa ja American Car Showssa. Me saatiin tähän turinoimaan Paul Granvikin pitkäaikainen tapahtuma yksi järjestäjä. Kerrohan Paul meille vähän tästä tapahtumasta. No joo, että tuo kerhotoiminta alkoi 87 ja tosiaan tämä näyttelyhän on ainoa, mistä me saadaan varoja ja 88 oli ensimmäinen näyttely ja siitä lähtien sitten pyöritetty aika säännöllisesti. Että paikkahan nyt on toki vaihtunut ja muutamia välivuosia on ollut, mutta kuitenkin sanotaan, että näiden vuosien aikana ehkä 3-4 kertaa jäänyt välistä. Että joka kevät on ollut. Että tämä nyt viimeiset 10-15 vuotta on ollut täällä urheilutalolla. Niin just, joo. Ja sitten autot on nyt pääasiassa tästä Pohjanmaan alueelta ja hyvin on saatu aina kalustua kanssa, että täällä on niin kuin mä aina sanon, että Pohjanmaalla on hienommat autot ja komiammat miehet. Katsottavaa riittää. Täysin totta niin. Varmasti. Ja vaatimattomammat miehet. Joo, kyllä. Että se on niin kuin se meidän kerhon päätapahtuma ja siihen nyt satsataan keväällä ja sen jälkeen sitten mietitään muuta toimintaa, että miten se menee sitten se näyttely, että onko meillä rahoja tehdä jotain muuta. Nyt on tähän mennessä aina päästy voittoon ja se on se tärkeintä, että talkootyönä tehdään ja porukka tulee myös aika paljon autollakin hyvää hyvyyttään tänne meille, niin se on ihan semmoista niin kuin oikein perinteistä harrastetoimintaa. Kuulostaa ihan tutulla. Kuulostaa tutulle, joo. Sitten toinen juttu, että sä oot niin pitkän linjan harrastaja. Miten sulla lähti tämä harrastushomma käyntiin ja no joo. innostut näistä vehkeistä? Et riittääkö teillä nauhaa tuolla? Lyhykäisyydessä. Lyhykäisyydessä oli niin, että mä olin noin 10-vuotias ja mä sain ensimmäisen kameran ja sittenhän mä olin silloin, se oli 75 vuonna. Okay. Silloinhan tämä jenkkiauto otti ensimmäisiä askeleita vähän enemmän täällä Suomen maassa ja mulle tuli semmoinen kunnianhimoinen tavoite, että mä kuvaisin kaikki Suomen jenkkiautot ja mä otin kameran mukaan sitten aina missä mä olinkin ja otin sitten kuvia ja siitä se sitten lähti ja ensiksi tietenkin polkupyörällä kiertelin ja otin kuvia sitten kun pääsin töihin 17-vuotiaana aloin säästää rahaa. 19-vuotiaana ostin ensimmäisen jenkkiauton ja kaksovinen Ford Fireline GT, iso lohkomanuaali ja se on mulla vielä tänäkin päivänä. No niin. Se on mun suuri ensirakkaus ja en mä tule sitä koskaan myymään. Ehkä vuonna 24 keväällä 40 vuoden jälkeen se palaa baanalle, että se on tavoite. Että Mikäs sydämen pahit tuolla molemmat? Joo, on nähnyt autoa nyt tekeillä ja hieno vehe tulla ja mekin nähdään toivottavasti Oulussa se näyttelyssä. Joo, kyllä mä varmaan näitä paikallisnäyttelyjä ehkä tuun kiertelee, mutta niin kuin mä oon aina sanonut, että tämä harrastus on niin kuin sydämen asia ja mä teen sen auton ihan itselleni täydestä sydämestä. Siinä ei nyt tehdä mitään kompromisseja, se tulee täysin mun näköinen auto. Se on sekoitus 80-lukua ja 2000-lukua. Siellä on kromia ja siellä on säädettävä alusta ja kaikkea sekaisin. Mutta mun mielestä jokaisen pitää niin kuin harrastaa sillä lailla, että saa itse niitä vipoja ja sitten niin kuin onhan mulla muitakin autoja, mutta se vaan jännää, kun se ensimmäinen auto se on niin Kyllä. rakas, että onneksi suuressa viisaudessa tai tyhmyydessä, miten sitä sanotaan, niin en myynyt sitä. Että yhdessä vaiheessa siinä oli kauheasti kyselyitä, kun tuommoinen auto oli aika harvinainen Suomessa. Jaha, kiitoksia. Järkkäri Liivi. Okei, kiitos. Tässä tulee meidän puheenjohtaja antaa vähän komennuksia. Kyllä. Joo. No, onko sä kerännyt enää näitä lehtihommia tekee ollenkaan? Kyllähän mä lehtijuttuja teen edelleenkin ja sekin lähti sillain vähän niin kuin sattuman kautta, että aikoinaan Pohjanmaalta ei tykätty, kun oli aina vaan noita etelähetelmiä siellä V8, niin ajateltiin, että pannaan nyt täältä vähän kunnon kalustoa sinne ja sitten oli yhteydessä Jarmo Markkasen, joka oli Street Racing päätoimittaja. Okei, muistanut. Joo. Ja sitten
vähän epäonnistikin sattumisen summana, pääsin sitten sinne tekemään juttuja ja sovittiin sitten Jarmon kanssa aikoinaan, että mä niin teen paikallisesti kalustosta täältä juttua, että en lähde niin toimitukseen mukaan. Ja se sopii mulle ihan hyvin, koska en ole mikään Hesaan päin suuntautunut kauheasti, että tykkään olla täällä Pohjanmaalla ja niin kuin mä oon sanonut, Pohjanmaalla on hienommat autot ja komiommat miehet, niin mikäs täällä on, aina löytyy jutuaiheita ja se on ihan kiva homma. Ja se on harrastus vaan se, että niinku se päätyö oli, tai se pääajatus siinä, että mä rupesin kuvaamaan autoja lehteen, oli se, että saataisiin tätä paikallista kalustoa sinne, koska täällä on hienoja autoja ja paljon hienoja, hyvin rakennettuja vehkeitä. Ja se oli nyt se idea, ja mähän teen vaan sen 10 juttua per vuosi ja sen enempää. Kyllä. Kyllähän se tosiasia, että pohjoisessa on hienoja, yleensäkin Etelä-Pohjanmaalla ja joka paikassa täällä pohjoisessa hienoja kalustoja, että hyvä, että ne tulee esiin. Mutta mulla ei ole tällä kertaa. Kiitos Pauli tästä haastattelusta ja Kiitos. mukava käydä täällä Kokkolan näyttävissä. Täällä on hyvää kalustoa ja toivottavasti ensi vuonna jatkuu. Kyllä se varmaan jatkuu ja sitten me tulemme varmasti Ouluun ja pidämme siellä hauskan viikonlopun sitten muutaman viikon päästä siellä näyttelyssä. Joo, tervetuloa. Sielläkin on hienoja autoja. Kyllä, tervetuloa. No niin, nyt loppu Kokkola Pauli haastattelu ja jatketaan seuraavan kerran uudestaan. Morjesta Pettu, täällähän nähdään tuttuja. Me ollaan totuttu näkemään sitä Kokkolassa järjestäjän liivit päällä, mutta sulla onkin nyt täällä oma koju, missä on vähän kaikenlaista custom-taidetta. Kerro vähän. No, custom-kulttuuria. Mä oon innostunut tästä jo joskus aikoinaan 25 vuotta sitten ja aloin vähän maalailemaan. Ja no, se jäi sitten, kun lapset syntyi ja näin. Ja sitten reilu 10 vuotta sitten menin Mannermaan Pekan kursseille ja opin vähän paremmin, että miten tätä tehdään. Ja se liittyy tähän mun custom-auto-harrastukseen ihan täysin. Että sitä kautta tullut ja mä oon aina tykännyt piirtää ja maalata. Musta tuntuu, että tää on aika tuttu story suomalaisilla pinstripereilla, että mä kävin Pekan kurssilla ja siitä se sitten lähti. Niin just joo, Pekkahan on guru tällä alalla. Että ja jakaa tietoa niin auliisti, että on aivan mahtava tyyppi. Kyllä. Ei mitään. Oli mukava nähdä taas. Kiitos. Kiitos.